on ollut mulla kuvassa kyllä ihan lapsesta asti. Eli lapsuudessa jo rupattelin heille ja pyysin heitä, niin kun oli pimeä polku kotiin, niin aina mä otin molemmilla käsillä niin kun kiinni, että nyt mennään taas tätä pimeätä polkua. Se on aika jännä, ne on aina ollut mukana. Mutta sitten on elämä vienyt, on ollut perhettä ja työtä ja muuta, joka on niin kun vienyt tätä aikaa paljon ja näin, niin sitten jossain kohtaa vaan yhtäkkiä lähti voimistumaan tämä avautuminen niin sanotusti, että siinä tuli tämä tämmöinen vahva tunne, että nyt tarvitaan lähteä ja ryhtyä johonkin ihan uuteen. Joo. Ja se toi sitten mukanaan tämmöiset reikikoulutukset ja erinäiset kurssit ja henkiset matkat. Ja sen myötä sitten oli tilanne, kun ystävätär soitti mulle, että hän kerta kaikkiaan on nyt semmoisessa hädässä, että hän tarvii nyt hoitoa. Eli lähetä hänelle reikihoitoa. Ja sitten mä ajattelin, joo selvä, totta kai. Ja siinä ei paljon kyselty, että mikä se hätä on, vaan että siihen vaan ryhdyttiin. Ja sen aikana, se oli aivan uskomaton tilanne, että sen aikana siinä, kun oli ikään kuin se reiki jo lähetetty, niin siinä lähti yhtäkkiä mun kädet menemään ihan omia aikojaan niin puhdistamaan kaikki chakrat ja aktivoimaan ja tekemään asioita. Ja mä olin niin äimän käkenä, että mitä ihmettä tässä tapahtuu, että ei voi olla totta. Ja niin voimakkaita väristyksiä ja täristyksiä ja kaiken näköistä mielenkiintoista tapahtui siinä aikana. Se kesti semmoisen puolisen tuntia. Sitten mä niinku ymmärsin, että herra jestä, että mun kehoa niinku käytettiin jotenkin, koska meni niinku itsekseen ne kädet, että sitä ihmettelemään sitten. Mutta tosiaan siitä se lähti, eli siitä on nyt semmoinen 6 vuotta, kun lähti tämä enkelihoito, mutta että semmoinen 10-12 vuotta sitten on enemmän ryhtynyt tähän henkiseen työhön. Ja näin. Niin kuin muilla tavoilla ensin ja kyllä. Sitten tuli tämä. Joo. Kyllä. Enkelienergia mukaan. Kyllä. Sulla on nyt toimitilat täällä Tampereella, ihan uudet toimitilat, aivan juurikin laitettu. Joo. Ja täällä tässä paikassa jo on se energia todella vahvana kaikessa. Et tuntuu siltä, että enkelit on sisustanut tämän niin, että tamperelaista ja tästä lähiseudulta, niin sanoisin, että kannattaa ehdottomasti tulla tänne. Niin, joku täällä vetää, en tiedä mikä kumma on tässä energiassa. ja sen voin, että mä oon itse ollut yhden kerran sun hoidossa. Joo. Ja se oli yksi, niin just joku, täällä ei kenenkään tekemistä hoidoista, ja niin ehdottomasti voimakkaimpia. Mitä mä oon kokenut, ja ehkä jopa voimakkain. Et se on kyllä siellä niin korkealla tasolla, ja mä oon perusluonteeltani skeptinen, mä en helposti usko mihinkään. Niin joo, okei. Okay. Ja kuitenkin sen, kun hoidon aikana tapahtui jotain niin energisoivaa ja niin voimaannuttavaa, että se on ihan hämmästyttävää, että minkälainen energia siitä lähti liikkeelle ja miten se energia on pysynyt edelleenkin kasassa. Siitähän on jo kuitenkin hetki aikaa. Ja se, minkä huomasin kanssa, että se aineenvaihdunta, joka lähti sen jälkeen liikkeelle, niin oli aivan hämmästyttävää. Jotain, joku todella tehokas puhdistuminen lähti liikkeelle ja tuntuu, että se edelleenkin on käynnissä. Joo. Se hoito menee niin, että se alkaa auran puhdistuksella ja sen jälkeen on se intensiivihoito ja sen jälkeen tulee vielä tämä loppusysäys, joka on tavallaan sitä energiapatiaa, jota siihen ladataan ympärille, joka on siinä vähintäänkin sen 2 viikkoa. Tämän 2 viikon aikana niin juuri se on tärkeää, että juo paljon vettä, koska se aineenvaihdunta todella lähtee liikkeelle.
ja koska sieltä pitää saada niitä kuona-aineita ikään kuin pois, mitä on siellä hoidon aikana niin kuin tapahtunut. Näitä irrotellaan kovasti kaiken näköistä, meihin tarttuu koko aika asioita, mitä me ei tarvita. Joillekin voi mielialla niin kuin heitellä sen parin viikon aikana hurjasti, että nyt naurattaa ja nyt itkettää ja nyt ei tiedä minkä takia naurattaa tai itkettää. Että tää on niin kuin, se lähtee jotenkin ihan mylläämään koko kehoa jotenkin sitä sisintä kaivelemaan sieltä ja putsaamaan. No, mulla on nyt melkein vuosi, kun mä kävin eka kerran, niin se oli oikein vaikuttava kans silloin, että mä muistan sen 2 viikkoa sen jälkeen, niin oli semmoinen tosi mukava ja hyvä, siis oikein tosi hyvä olla. Ja tuntui kans semmoinen energian tunne. Siinä hoidossa varsinaisesti niin tuli semmoinen lämmin, oikein lämmin, että meni semmoisia lämpöisiä tunteita ja sitten tuntui kurkussa, että siellä alkoi niin kuin me juteltiinkin. Joo, siitä, että niin kuin alkaa yskittää tai että joku kaivaa kurkkua, että mikä siellä sitten oli, en tiedä. Mutta tosi kivalta on tuntunut kyllä kerta kaikkiaan. Semmoinen niin kuin, semmoinen tyyni ja rauhallinen ja tyytyväinen olo, että musta oli ihana niin kuin käydä täällä. Se oli niin kuin lahja mulle itselle jo tää tila. Oli mun mielestä semmoinen jotenkin niin kuin taivaallinen tila, kun täällä on näitä enkeleitä. Ja mä tykkään enkeleistä kauheasti. Ja sitten se hoito. Ja sitten mä ostin tämän korun vielä itselle. Niin mulla on niin semmoinen olo, että niin kuin pidän elämää niin kuin kukkaa kämmenellä. Että jotenkin siihen arkeen sellaista niin kuin luksusta ja sellaista niin jotenkin niin esimakuista niin kuin taivaallisesta. Sitten on kumma juttu, kun sitten näitä raahaa mukana niin siellä hoidoissa, niin siellä tulee yllättäen tämä asiakas herranjestas, että tossa toi mun koru on. Että se vaan on niin vahva, että hän tietää, että toi on niin kuin hänelle tehty ja näinhän se on. Hänellehän se on tehty. Mm. Joo, ja mulla tuntui myös se just samalla, kun se hoito alkoi, että vaikka mulla oli silmät kiinni, tuntui, että tuli valo. Ja sit mua rupesi niinku toi kurkku just kutittaa ja niinku yskittää kauheasti. Ja sitten välillä oli niinku tosi kylmän väreitä. Ja varsinkin pään kohdalla oikein niinku kuumotti. Niinku nytkin mulla on niinku pää laelle semmonen niinku vähän semmonen kuumotus. Ja jo siinä, kun mä tulin tuosta ovesta, niin mulla oli semmonen olo, että jotain rupesi niinku tää on niin ihana paikka, että ja ei ole saa ihana niin toi sen vesistökin niin tuossa silleen. Ja niin kauniisti laitettu, että ja täällä on hyvä olla. Täällä on todella hyvä olla. Niin, ja sitten mä muistan muuten, se oli varmaan, olisiko se eka taikka toka kerralla, niin sydänalueella mun tuntui myöskin tässä, että varmaan sydäntä avattiin. Kyllä, ja luottamaan ja seuraa sitä sydämen ääntä ihan oikeasti liikoja pelkäämättä ja luomatta sitä kautta niin kuin estoja ja esteitä. Kyllä. Itselle. Niinpä. Sitten näiden ikivanhojen myyttien mukaisesti niin on menossa tällainen uudelleen järjestäytyminen, että myöskin DNA järjestäytyy uudelleen, josta on nyt jo tieteellistä näyttöä, että niin todella tapahtuu. Joo. Niin tässä jotenkin yhdistyy tällainen, voikohan sitä nyt sanoa, henkimaailma tai enkelimaailma ja sitten tällainen ihan konkreettinen fyysinen uudistumisprosessi, joka tapahtuu täällä kehossa sisällä. Noin 2 kuukauden välein mulla käy samoja asiakkaita ja joka kerta se hoito on erilainen. Ja se tekee erilaisia asioita ja kun se putsaa, niin päästään joka kerta vähän syvemmälle. No ja sitten ajan hengessä, että mitä kukakin tarvii, että nyt on tämmöistä vähän kärsimätöntä meininkiä, kun odotetaan kauheasti jotakin ja ei oikein tiedetä, että mitä odotetaan. Ja siihen kaikkeen saadaan sitä määrätynlaista upeata helpotusta ja apua tota kautta, plus sitä aktivointia näille uusille energioille, että se ei ollenkaan ole helppoa tämä siirtyminen. Että toisille se on hyvinkin rankka juttu. Ennustuksissa ja mytologioissa, joita jo vuosituhansia sitten on kirjoitettu tästä ajasta, niin
niissä käy esille se, että ihmisille tulee monia uusia henkisiä kykyjä. Ja mä uskoisin, että tällaisen energian kautta ja tämä energiatyöskentely, mitä sinäkin teet, niin kuin monet muutkin tekee samankaltaista työskentelyä, mutta et sillä on suunnattoman suuri merkitys nimenomaan näiden uusien henkisten kykyjen avautumiselle, joita voi olla joku selvä näkö, sitten tällaiset parantamislahjat ja kyvyt ja niin edelleen. Että ehkä paljon sellaista, mitä ei osaa edes nimetä vielä. Niin joitain asioita mulle sitten ilmaantuu kuvina tai kertomuksina niin, että se on sitten tarkoitus kertoa eteenpäin. Juh. Ja tässä tuleekin hyvin usein tietoa justiin tästä, että kuinka on hoidettu ja avattu lisää kolmatta silmää, kruunuchakraa, näitä, että jotta me päästään ottamaan vastaan se, mikä meille kuuluu. Mm. Että kun tämä on niinku tämä juttu, että meillä on aivan hurjat voimat ja eväät niinku mukana, mutta kun se on sitten omalla ajallaan, kun me ollaan valmiita ottamaan vastaan. Mm. Ja jokainen voi sen itse päättää, että koska hän haluaa tämmöisen asian niin kuin etenevän ja ottaa vastaan, että koska me ollaan sitten valmiita, että tästähän tässä on kyse. Mutta tämä valmistaa hyvin pitkälle. Tässä on paljon semmoisia niin kuin elementtejä tuossa, mitä tapahtuu hoidon aikana, millä saadaan niin kuin tätä värähtelyä nousemaan ja yhteyttä paranemaan ja tämmöisiä. Ihan intuitiivisesti joka päivä tarvitaan sitäkin.